Tauno, what did you get? What? Mikä? Mikä se on? Mikä? Mikä se on? Avaa se. Avaa se. Avaa se. Hyvä. Hyvä. Avaa se. Avaa se. Mamma auttaa. Hyvä. Tapa se. Hyvä. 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 Mitä siellä on? Mitä siellä on? Mitä siellä on? Mikä? Mikä? Mikä se on? Mikä? Oh, hyvä. Hyvä. Mikä? Hyvä. Hyvä. Mitä siellä on? Mitä siellä on? Onko paketti? Ota sieltä. Avaa sieltä. Ota. Mikä siellä on? Mikä siellä on? Mikä siellä on? Mikä? Mikä? Hyvä. Oho. Mitä siellä on? Onpa hieno. Voi että minkä sait? Minkä sait? Mikä se on? Mikä se on? Hyvä. Oi että. Oi että. What did Angie send you? Angie and Bella, yeah. Say thank you. Tauno, thank you. Kiitos. Mikä se on? Mikä se on? Jo, hyvä. Hyvä. Hieno. Oliko siellä muuta? Oliko siellä muuta? Mitä muuta siellä? Mitä muuta? Oi, siellä on vielä. Oho. Siellä on vielä pallo. Mitä siellä on? Se on varmaan mulle. Pallo. Pallo. No pallo. Ui, hyvä. Pallo. Hyvä. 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 Vielä jotain. Vielä jotain. Vielä jotain. No mitä sä oot saanut? Anna Tauno sieltä. Anna. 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 Hyvä. Ai että. Ai että. Thank you, Angie.